Siellä on nytten työpäivä, saa luvan olla tässä. Ja missä mä oon kotona. Mun todellakin piti mennä tänään ihan sinne työpaikalle. Mutta mä aloitin 7 maissa duunit. Ja mä olin siinä 10 maissa valmis suunnilleen, että mä voisin siirtyä tästä työpaikalle ihan ryöpaikalle sillain, että mä näkisin siellä taas ihmisiä, kun mä oon nyt viikon lomalla. Mut sit alkoi tulla viestejä, että pitää käydä näillä koneilla ja näillä koneilla ja tällaisia ongelmia on tullut. Ja mä oon niitä nyt hoitanut tuolla mun omalla koneella täällä kotona, koska mulla on kuitenkin hyvät yhteydet joka puolelle ja jokaiseen koneeseen itse asiassa. Niin kauan kunnes se on päällä, niin mä voisinkin kyllä käynnistää TeamViewerillä. Mutta siis mulla on semmoset asetelmat nyt, että mua ei tarvita välttämättä fyysisesti missään. Niin mä oon nytten tänä päivän, se meni niin, että mä vaan yksinkertaisesti uppouduin töihin tässä näin. Mä en pystynyt siirtyä enää sit siihen kohtaan. Sitten alkoi tulla niitä 10 minuutin, 15 minuutin odotteluita, kun opettajat oli vielä opettamassa. Niin koneelsi ei viittinyt ottaa etäyhteyksiä silloin, kun ne kuitenkin on kaikki, kaikki mitä siinä koneella tapahtuu, niin näkyy sitten kuitenkin sen smartin kautta niin koko luokalle sinne. En mä viitti niin ihan sellaista tehdä, vaikka tietenkin joo, mä plankkaan sen niiden ruudun, että ne ei sitä näe silloin, kun mä teen näitä hommia. Se ei ole kyllä oletuksena päällä ihan siitä syystä, että opettajat ei sit säikähdä liikaa, että ne tajuu, että mistä on kyse, kun mä sinne yhteyden otan. Mutta joo, näitä juttuja on nyt tullut tehtyä, Growpoliisi-päivityksiä. Azuren opiskelua, TeamViewerinkin opiskelua siinä mielessä, kun mä oon tehnyt muutamia skriptejä, milloin voi Growpoliisia paikallisesti tehdä ikään kuin ryhmässä. Mä teen semmoisen skripti, minkä mä sitten lähetän kaikkiin koneisiin tiettyyn kellon aikaa ja sitten asiat päivittyy sitä kautta mukavasti. Tosin mä teen tän nyt ekaa kertaa, että tää on todellakin pelkkää testiä mulle. Mä en oo tätä koskaan aikaisemmin tehnyt, niin mä en voi vielä tietää, että onnistuuko se. Mut siihen suunnittelu on mennyt aikaa. Siis, joo, ja siis mä oon aivan loppu. Mun silmissä ei tunnu, niinku, siis mä en tunne mun silmiäni. Outo tunne semmonen. Väsähtänyt. Mutta mä laitoin tohon jossakin vaiheessa jopa ruokaa itselleni. Mulla olisi tarkoitus ollut syödä riisipiirakkaa ja makkaraa ja semmoista. Mutta sitten tuli joku juttu, mitä mä lähdin tarkistamaan. Ja näin ja tähän näin. Mä syön ne nyt. Ehkä siitä on mennyt 3 tai 4 tuntia. On varmaankin mennyt siitä. Jos kello on nyt 2:30. Herranjestas. Siis mä en edes tajua sitä, että miten tää voi mennä niin äkkiä tää päivä. Siis silleen, että me ollaan jo mukaan siinä, että mä aloitin 7 aikaa. Mä heräsin joskus 6 maissa. Siis mä kävisin suihkussa. Ja silloin menin koneelle niin kuin, mä en muista jotain ihan vaan, että no mitenkäs viikko on alkanut ja näin poispäin. Ja sit mä uppouduin työpaikan sähköposteihin. Siinä on kuitenkin jonkun verran tullut niitä, kun mä oon nyt viikon ollut lomalla. Mä oon ottanut selvää, mitä viestejä on tullut Teamsiin, et cetera, mitä se nyt yleensä on. Ja sit olikin, oho, kello olikin jo 9. No, siinä sitten ruvettiin tekemään näitä automaatioskriptejä. Siis nyt on tehty paljon, siis, mutta mä en käsitä, että se on niinku, mä en ole ymmärtänyt tavallaan ajan kulua, että se on tapahtunut hirveä äkkiä. 1, 2,
Mä katon kelloa, niin se on 2:30. Äsken se oli 2. Ja mä tulin tänne. Ja siis mä tulin tähän niinku keittiöön. Joskus 2 aikaan mä katsoin, että no niin, nyt on hyvä aika lähteä katsoa sitä syötävää uudelleen. Mä oon tehnyt tätä videoa 5 minuuttia. Ja noin edelleen tossa. Mut joo, nyt saa kyllä työt olla tältä päivältä tässä. Mä en niihin enää en kyllä. Ei tänään, ei pysty. Että on, no en mä tiedä, on se uuvuttavaa, joo. Mutta on niin hassua, kun mulla on vieläkin tavallaan se sama fiilis, kun mulla oli silloin aamulla. Ikään kuin, että mä oon just vasta herännyt. Se ei ole niin kuin, mä en ole kirkastunut tässä missään vaiheessa. Mä oon vaan uppoutunut tohon tietokoneelle niin totaalisesti tekee juttuja, että ei sitä tajua. Että miten, niin kuin, mitä hemmettiä. Miten kello voi olla jo 2:30? Siis ihan käsittämätöntä. Että niin kuin, siis kyllähän mä niin kuin kello on tuo kattonut. Mutta se on just sillain, niin kuin, että mä oon osannut edes kuvitella sitä, että ne on niin kuin tunteja siinä. Niin kuin, että mä oon vaan seurannut sitä jotenkin muutoin. Niin kuin. Just niin kuin on pitänyt odottaa, että pääsee opettajien koneelle Teamweaverin kautta sitten jonkun ongelman korjaamaan ynnä muuta, niin siinä on voinut olla just tätä 10-15 minuuttia, että on pitänyt odottaa tunti loppuun ja näin poispäin. Ja sen verran on katsoa kelloa, mutta en mä ole niinku yhtään huomioinut sitä, että missä kellonajassa me ikään kuin ollaan, eletään. Tää jännä. Tällaista joskus on, kun uppoutuu. En tiedä sitten. Huomenna on kyllä sitten ihan fyysinen päivä. Ihan taatusti on. Niin kuin, koska se on jotenkin sillä lailla. Sen mä tiedän, että mä taatusti teen töitä enemmän, kun mä teen sitä näin. Jos mä oon fyysisesti paikalla, niin sitä tulee kaiken maailman lässyteltyä, kaiken maailman juttuja ja juotuu teetä tai kahvia ja muuten vaan olemaan. Mutta täällä se on ollut mulla ihan puhdasta. Mä pidän nyt vasta ruokatuntini. Kun normaalisti mä kävisin S-stä hakemaan ekana syötävää ja sit mä söisin niitä ja sen aikana mä en tekis mitään. Tää on ollut aika tehokas päivä siinä mielessä kyllä. Että niin kuin, on saatu aikaa paljon, on saatu asioita etenee. Mutta ja nyt yksi juttu, kun me saatiin MDM taas pyörimään, niin kun yksi kaveri tuli sitten sairaslomalta, joka sitä on niinku pyörittänyt meille, jolta me ollaan ostettu se palvelu. Niin. Hän nyt sitten on takaisin, niin saatiin sielläkin asioita eteenpäin, kun se järjestelmä, mitä me käytetään, on hyvin laaja. Ja kyllähän mä sen opin tavallaan niinku tälleen pakotetusti, että aina silloin tällöin siellä tulee käytyä, mutta se on jotenkin kätevämpää justiin se, että mä sanon sille kaverille, joka tietää sen järjestelmän kuin omat taskunsa, että tämä ja tämä asia pitää tehdä, niin siinä menee 2 minuuttia, niin se ilmoittaa, että homma hoidettu. Ja nyt on hoidettu 2 isoa asiaa heti nyt sitten, kun hän palasi sieltä sairaslomaltaan. Niinku, se on niinku, nyt on siitäkin hyvä fiilis. Tämä on sinänsä ihan jees päivä, mutta on tämä ollut raskas. Tai ehkä on ollut raskas. Mä oon vieläkin yhtä väsynyt kuin aamulla. Tai väsynyt, mutta semmonen, että just herännyt. Kroppaa ei ole kyllä hirveästi liikuteltu tänään. Tässä on ehkä se. Se tässä on. Ai niin, söin mä muuten tämmösen jonkun älyttömän valmisruuan aamulla. Ennen kuin mä mitään aloitin tekemään. Joo, sen mä teen. Oon mä sittenkin sit syönyt. Mut syödäänkö tää nytten pois? Tai ette te syö näitä? Nää on vaan mulle. Tästä ei riitä. Täällä on 2 tai 3. Ei riitä. En voi jakaa. Hän on mikään Jeesus. Noni, täältä. Tähän. Noni, päästään heti tekemään uutta vlogia, koska Miksi mä sanon koska silloin, kun mä teen videot? En mä käytä sitä muuta. Mut siis joo. Nyt se olisi sopinut kyllä tuohon.
No koska mun äitini soitti, että hänellä ei tule kuitupoksiin virtoja enää, niin nyt me mennään sitten. Tää on perinteinen, DRG-700 on semmonen ongelma, että siitä kuolee virtalähde silloin tällöin. Se itse laite kyllä toimii, mutta virtalähde, se saa jotenkin sen aina jossain välissä menemään, niin viedään sille toinen virtalähde, mulla on noita bokseja meinaa, on aikamoinen läjä, niin mulla on niitä virtalähteitä, mitkä niiden mukana on tullut, mitkä ei ole hyviä, mutta kun niitä nyt on tossa tarjolla, niin viedään yksi virtalähde sinne sitten. Oikeastaan tiedä, pitikö mun ottaa täältä jotain niin muuta kuin tämä puhelin? Joo, se on aika hyvä. Mä sanoin sille, että keittää mulle kahvia. Mä nyt sain muuten syötyä. Sain syötyä. Likainen Janne. Hei, nyt joo, mä kävin tässä ja kengätkin saa ja jalkaa. Niin se virtalähde. Se olisi aika hyvä ottaa mukaan. Täällä meinaan oli. Täällä oli. Tässä pitäisi olla. Se ei ole nyt kiinni, mutta nämä on niitä DRG-bokseja. Laitaisi valot. Nämä on niitä DRG-bokseja. Nämä on kuitubokseja. No periaatteessa nämä voi olla ihan mitä vaan, mutta siellä on kuitu. Kuitua. Eli valokaapeli. Niin nämä on niitä bokseja, mutta boksi ei ole varmaankaan hajonnut. Niin. Ja siitä ei hyödytä hirveästi sitten, jos boksi on hajonnut, niin sitä ei ikävä kyllä voi itse korjata. Siihen tarvitaan louneelta sitten ukkeli asentaja paikan päälle, koska nämä on sellaisessa hallinnassa, että no niin, taas se tuli. Mä en pysty laittaa asetuksia siihen, ja aina kun ne muuttaa asetuksia, ne tekee ne etänä. Ja jos sitten boksi tavallaan ei ole siinä niiden järjestelmässä, niin se täytyy sitten tulla manuaalisesti siihen kohtaan asettamaan. Että ei voi käyttää periaatteessa noita kuidun asetuksia, ei voi asettaa käyttäjä itse, mikä on aikamoinen takapakki siinä mielessä, mutta nämä yhteydet on kuitenkin muuten täysin avoimia ja edullisia ja äärimmäisen nopeita. Niin annettakoon tämä anteeksi. Mä voin maksaa 50 siitä, että ukkeli tulee silloin tällöin katsomaan, jos mulle tulee noin. Et se ei haittaa nyt ihan hirveästi. Nämä yhteydet on niin edullisia. Joo, tää on tän. Mä en muuten niin. Kato nyt, tää saa kyllä tää blogaaminen vähän ajatukset nollille. Pitää katsoa, että tämä nyt on varmasti tämä. Eli se menee kiinni. No niin, kattokaa, se ei ole. Eiks tää oikeesti oo? Ei oo. Ei ole! Siis näin siis tulla niin älytön moka. Missäs tämä tuo sit on? Täällä on. Ei ole täällä kaapissa. Siis miettikää! Mulle maksetaan rahaa tällaisesta hommasta, niin kuin ihan palkkaa, ja sit mä teen tommosia älyttömiä mokia. Eikö se onnistu niin, että yleensä se on näillä ammattilaisilla, joilla nämä älyttömämmät mokat tapahtuu. Mistäs me saadaan virtalähde? Tuolla olisi yksi, katsotaas. Se on tolle Sonicvallille. Mut se on varmaan yhteen sopiva. Sen
pitäisi olla 12, hän noihin meni. Output 12, 12. Sitten tarkistetaan tosta, että se nyt varmasti menee. Tää näyttää. Tää saattaa jopa olla se alkuperäinen. Joo. Hän menee kyllä häneen. Noin. Hän menee häneen. Ja 12. Mä en ota tätä mukaan. Jos se on levinnyt, niin sitten on eri juttu. Tällä toimii. Se mikä tästä puuttuu, niin on se vakain. Eli se ei niinku, jos mä pidän vinosta tänään, niin se ei niinku osaa sitä kääntää suoraksi. Ei se yleensä haittaa. Täällä on ihan talvi. Oikein kivan näköistä vielä toistaiseksi. Sitten jos tulee lämpöasteita, niin sittenhän tää muuttuu jääksi, sitten ei ole enää mikään kiva. Tää on jo nyt vähän tämmöstä löysää tää lumi. Joo. Ehkä pitäisi jo ne hiukset leikata tosiaan. No nyt se on sit vaihdettu. Siellä iloinen data vilkkuu taas. Ja sykseliikin tuli valo, että jopa lähti. Katsotaas nyt sitten. Joo, hyvin toimii internet. No good morning, Santa is here, joulupukki täällä jälleen, joulupukki. Ei mä saan teitä. Täältä? Tähän? Ja näin mä olen taas kotona. Joo, se oli se virtalähde. Se oli siellä vaan. Se oli siellä paukahtanut, mutta se oli nyt. Toi virtalähde on toiminut koko sen ajan, mitä äiti on asunut tuossa kämpässä kuitenkin, että sillä meni tuolla, kun se asui tuossa toisessa talossa, niin siellä meni pari kertaa virtalähde. Ja on tuossa nyt äiti asunut varmaan 4 vuotta ainakin, ellei kauemmin. Mulla ei noin vuodet oikein, tämä en oikein muista ja pysty aina asettaa tiettyihin vuosiin, ellei se ole joku 80-luku tai 90-luku. 2000-luvulla kaikki on ollut yhtä putkea vaan, mutta joo. Eikä siinä. Nyt mä tarkistan. Mä teen pienen työjutun jo, vaikka mä lopetin jo räkkäämisen siinä kohtaa, kun mä lähdin tonne äidille, mutta nyt pitää katsoa yksi pikkujuttu. Yksi pikkujuttu pitää katsoa tosta. Että noi mun ajastukset opettajakoneisiin nyt on lähtenyt rullaamaan ja niissä on sit uudet asetukset. Mä katon pari konetta, laitan ne 10 ryppäisiin ja silleen. Joo. Mut ei, mä en tiedä tuleeko tänään enää video. Voi olla, että tulee. Mä en tiedä. Sen näkee sit, jos tulee jotain juttuja ihmeellistä. Et ei kai tässä mitään ihmeellistä tuu enää. No mitä mä teen, niin mä laitan noi pyykit tostani kaappiin ja se onkin ainut mitä mä vielä meinaan tehdä tänään. Muuten sit vois mennäkin ihan löysäille ja katsoa leffaa tai pelaa jotain peliä. Täältä. Sähä.